Ja sen verran rankkaa tekstiä, että mielellään. Tässä on tämä Pispalan huittotunneli, Hyhkyn puoleinen pää, ja tätä lähdetään. Onko se nähdä tuossa vielä se toinen? No tuolla puolella. Tää on kiva raitis. Raitis. Tuolla on melkein jääpuikkoja, mutta ei ihan. Mutta jos et tosiaan tiedä, niin tuossa oli semmoinen ihan vieressä, niin vanha uutta tuli, eli nämä muun muassa sääkypainoja pakoon. Joo, kyllä. Onko se pienempi se toinen? On joo, se hiukan. On se pienempi kyllä jo. Siinä meni se meidän ruuhiin, kun tuonne järveen, josta se tuki tuli. Ja meni tykkäs kyytiä ja matkalta heitä. Yksi kaveri jäi sitten tukkien väliin. Joo, ne pääsi. Nyt on minuutti menty ja yksi kolmasosa on matkasta taivallettu. Sehän kertoo ehkä vain kuvaajan hitaudesta. Tuntuu, että kuvaaja on. Ja vastaan tuli jotakin. Tuolta me tultiin Pyhäjärven puolelta ja nyt tulee tänne Näsijärven puolelle ja tietä ja liikennettä päällä. Ja täällä musiikki soi jo melkein. Aika liki 3 minuuttia kestää tällä vauhdilla. Täällä olisi hyvä kantaa farmikannuja tai pyörittää rengasta. Mäkin tosi viileä ilmavirta. Tosi raikas. Tuolta tulee vähän vettä näköjä. Siinä voi juoda matkaa ja vähän vettä. Joo, niin. Yeah.